Ey, yo, yo, Futa löytyy multa kovempiakin kuin jollakin ihmisellä, mikä ei osaa räpätä kovasti. Pitää vähän kovemmin vetää hulluseti, ettei kukaan sitten karele mua silleen, et sä tarvita näin kova. Pitääkö mun oikeesti tätä tehoa, kun mä oon teho mylly, mistä sitä aina otetaan. Sitä otetaan niin kova, ettei mulla ois ollut näin kova energia, jos mä en halua. Mutta kuka nyt oikeesti 3 päivistä valita, että on väsynyt, koska ne on perustaa, te ootte jo oppinut ne käymään alakoulussa. Semmosesta te voitte aina katella väärinpäin. Boom! Englantia en jaksa heittää, koska rimittely pelaisi paremmin, jos olisi eikä englantia vetänyt, mutta se ei haittaa, koska sanat rimma paremmin kuin laittaa. No, tuo oli joku random riimi, mitä mä en uitenkaan ehkä osaa halita asioita, joita mä en oikeesti hoita poita. Mä en oo enää sitä, mitä ajattelin tehdä tästä paikasta. Boom, mä en oikeesti vedä lujia kohinaan, koska mä en jaksa. Pitääkö mun oikeesti näyttää mun flow-tyyli, enkä jaksa. Ja miksi mun pitää yhtenä käyttää 1000 kertaa? Vielä muutenkin tuo oli jo aika tyhmää. Tämä räppi ei kulje minnekään eikä menekään. Mun pitää jossakin vaiheessa näyttää mun toinen räppi tai tehdä se tai harjoitella se ihan miten vaan, jos mä oikeesti vaan jaksan siitä oikeesti näyttää. Mulla löytyy siis joku räppisanasto jossakin, minkä mä itse tein jollakin random ajatuksella, mutta jos sitä ei ole pahiteksi, niin mä jossakin vaiheessa ehkä sen teen myös 10% videolla. Boom!